Terve! Mä oon Saara Aalto ja mut on pyydetty Me Naisten haastatteluun puhumaan rakkaudesta. No mä oon semmonen tosi läheisyysihminen. Niin kuin yleensäkin kaikille mä tykkään hirveästi halata ja mä tykkään sanoa ihmisille, ystäville, läheisille, että mä rakastan niitä, kuinka söpöjä tai ihania ne on. Ja tykkään kehua niitä ja halia ja silitellä ja mä oon semmonen, jonka kainaloon uskaltaa tulla kaikki kaverit ja tutut, että jotenkin sellainen mä oon kyllä. Semmonen ehkä aika semmonen avoin, siis sillä tavalla, että mä en pelkää koskettaa ihmisiä eikä ihmiset pelkää sitten koskettaa myöskään mua. Että mun mielestä se on aika ihana rakkauden osoitusta sillä tavalla, että on semmoinen turvallinen olo lähestyä. No mun vanhemmat on kyllä tosi semmoinen ihana esikuva itselle. Ja meillä on koettu kaikenlaista meidän perheessä ja ollut tosi rankkoja aikoja ja sitä niinku jotenkin sitä aina ihmettelee hekin, että oi vitsi, että ollaan pysytty yhdessä kaikki ajat. Ja sit se on musta ihanaa niin nähdä nyt näin itse aikuisena omat vanhemmat, että ne höpöttelee ja iskä puhuu, lässyttää äitille kaikkea söpöä. Onhan siis, että silleen mulla on tosi sellainen rakkaudellinen malli kyllä kotoa, että sanotaan toisille rakkauden sanoja ja otetaan syliin ja halataan ja tärkeitä juttuja kyllä semmoset. Avioliitto on semmonen mun mielestä, että se ei oo mikään semmonen välttämättömyys, että mä oon aina nuorempana tietenkin aina kuvitellut lähinnä kun aina, että ai ihanat häämekot ja kaikki, että se on niinku juttu, mutta sitten nyt kun saa oman työn puolesta pitää kaikkea ihan ne röhlömekkoja, niin se ei ole enää se, niin se saa olla ihan morsian melkein joka päivä tuolla töissä, mutta niinkö nyt taas kun on tää tasa-arvoinen avioliitto mahdollista, niin se tietenkin antaa myös itselle nyt ihan erillä lailla sitä haaveilun mahdollisuutta siitä, että mä oikeesti voisin mennä naimisiin niin oikeesti, niin onhan se ihan mahtavaa, että siinä mielessä kyllä sitä tietenkin vähän haaveilee.